Tervetuloa pyhiin vaellukselle Jyväskylän maisemiin. Pyhiinvaelluksella saat tehdä matkaa ja välillä pysähtyä pohtimaan omaa elämääsi. Saat miettiä, mistä olet tulossa ja minne olet menossa. Millaisissa tien risteyksissä sinä olet omalla matkallasi ollut ja kuka sinä olet? Pyhiinvaellus on yksinkertaisuutta. Se on hiljaisuutta, kiireettömyyttä, huolettomuutta, vapautta. Se on pyhän kohtaamista ja aikaa juuri sinulle. Se on aikaa löytää uutta ja aikaa löytää se, mikä on tarkoituskin. Pyhiinvaelluksella on kaksi eri reittiä. Ammattikorkeakoulun pääkampuksen ympäristössä sekä yliopiston alueilla. Pyhiinvaellusreittejä seurataan maksuttoman Seppo-sovelluksen avulla. Löydät reittien pysähdyspaikat sovelluksen kartasta. Pyhiinvaelluksen voi aloittaa mistä kohtaa reittiä tahansa. Pyhiinvaellus on aina vähän kulkijansa näköinen. Siinä tulet kohdatuksi. Pidä siis sydän avoinna. Olkoon matkasi siunattu.